Dokumentoidaanpa vähän tätä lattiahommaa. Nyt on epoksien laitto, että pikkusen vedetään tuohon seinälle sitä. Tuon verran. Tuossa on niinku yhteen kertaan vedetty. Ja tää on tämmönen aika surkeassa kunnossa oleva lattia. Ei ole mikään hyvä. Tämmönen, mutta jos saatais pikkusen tästä parempi. Parempi tämmösen meidän käyttöön. Katsotaan nyt miten tää muuttuu tuolla epoksikäsittelyllä. Vetään se kahteen kertaan. Tuossa on niitä korjauksia, railojen korjauksia ja näin. Tällä lailla. Tää olikin estetunto, ettei tää riitä mihinkään tää pieni määrä, mitä tuossa meillä oli. Niin nyt kun tätä on tässä telaillut, niin tuntuu, että tätä tähän jää vähän yli. Tuli tuonne alkuun laitettua vähän turhan ohuesti tätä eka kerrasta. Mutta ei se mitään, kyllä me saadaan se tuossa toisella kerroksella sitten varmaan kerralla viettyä se loppukerros sen verran paksu. Tämä on niin hirmu epätasainen tämä lattia, niin mä en pelkästään, että tämä ei riitä millään tämä aine. Mutta kyllä tämä riittää. Suhkot hyvin. Otettiin tämmöiset kapeat telat. Se möi meille kyllä leveät telat, mutta tuntuu, että sillä ei niin hyvin saa tehtyä tätä, juurikin sen takia, kun tämä on röpyläinen tämä pinta tässä. Mut katsotaan sitten, kun tämä on toinen kerros tehty, että miltä se sitten näyttää. Nurkat käydään tällä lailla pensselillä. Mä oon käynyt läpi näitä. Esten telalla menee tuosta seinäosuuden ja sitten vähän tätä, niin sitten on helppo, kun telaa lattiaa, niin ei tarvitse ihan seinän viertä. On helpompi mennä. Näin, kyllä tästä näkee, kuinka huono lattia täällä on. Otettiin vähän isompi tela käyttöön. Nyt vedetään toista kerrosta tähän ja ihan ok, että tulee. Ainakin näyttää siltä, että koska lähtökohta oli tosi huono, mutta kyllä se ihan käyttökelpoisen lattia. Mutta ainakin mielestä nämä oloinen mitallit ja alkuperäinen öljyllinen lattia. Tämä tosiaan hiottiin ennen tätä hommaa. Tämä oli todella karhea ja sitten vähän paikkailtiin uria. Ja sen jälkeen sitten lähtiin vetää epoksia. Että hiomasta on kans jonkunlainen vilmi olemassa, jos haluatte katsoa. Tämä on rautiasta tai koorauta, kumpi se nyt onkaan, niin riihimäiltä ostettua ainetta. Ja tätä suositeltiin ja ihan hyvä tätä vaikuttaa. Että jos ammatti ja pilottajaa haluatte, niin muuta kuin soittoa vaan. No niin. Mites tää on näin epäselvä tää mun kamera?
Aika epäselvältä näyttää kuva, mutta tämmönen, tältä näyttää nyt märkänä tää lattia. Teipit on seinille ja sitten katsotaan, kun teipit on pois, mikä on lopputulos. Se on vasta huomenna sitten. Huono on tää. Se ei saa vissiin mitään mihin tarkentaa. Näin, tämmönen. Tässä on tämä aine, mitä me käytettiin. Tämä on tämmöinen kaksikomponenttinen Solmaster EP10. Helppo oli levittää. Ja aika tasainen tuli tuosta huonosta lattiasta. Odotellaan nyt vähän kuivumista, niin saadaan ne teipit sieltä seiniltä pois, niin sen jälkeen niin nähdään se lopputulos. Nyt onkin sitten jo seuraava aamu ja lattia on kuiva. Teippien irrotusta. Teipit pois ja tämä näyttää ihan sillä lailla hyvältä tää lattia. Tätä on varmaan helppo pitää puhtaana tai helpompi kuin mitä on se käsittelemätön lattia. Näin. Ihan hyvä tää on. Täällä päässä, kun tää on tämmöstä tää betoni, niin sillä nyt ei voi mitään. Se olisi pitänyt tasoittaa. Mutta hyvä työtila tästä tulee. Nythän tää on ihan vaan valkosta. Valkosta seinää, valkosta kattoa. Pistetäänpä vielä vähän tähän vilimiin. Näistä sähköhommista. Tuolta tulee tommonen johtokouru kiertää tän ja tähän mihin tulee työpöytä, niin tuohon tulee pistorasioita ja lamput laitettiin uudet tuohon. Ja tuonne tulee sitten pylväsparakone ja muita kuin smirkeli ainakin. Tämmönen juranssi.